Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille rakkaat ystävät. We just had 1.5 hours ago the moment, the ingress to Aquarius. Noin 1,5 tuntia sitten oli ingressi vesimiehen, eli aurinko siirtyi vesimiehen merkkiin. So now we are in the energies of Aquarius, which is very important energies for our work, nyt olemme siis vesimiehen energioissa, joka on erittäin otollinen meidän työllemme. So we welcome you to participate into our meditation work. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tähän meidän mietiskelytyöhömme. And I am Tuija Robbins. Minä olen Tuija Robbins. Let us start with this little idea by Master D.K. Aloittakaamme pienellä mestari D.K.'n ajatuksella. Forget not, an ashram is a vortex of force and a center of energy. A center through which both force and energy flow in order that the vision may be materialized. Älkäämme unohtako, että ashram on voimain pyörre ja energiakeskus. Keskus, jonka kautta sekä voima että energia virtaavat, jotta visio voisi materialisoitua. If we think about the idea as above, so below, we could become also this kind of tiny miniature ashram. Jos ajattelemme ajatusta niin ylhäällä kuten alhaalla, myöskin me voimme tulla tämmöiseksi pieneksi miniatyyri ashramiksi. Meaning that we have been coming together by the same purpose or same target. Me olemme tulleet yhteen yhteisen päämäärän tai kohteen takia. We all wish that our planet would be a peaceful planet. Me kaikki toivomme, että meidän planeettamme olisi rauhanomainen planeetta. That all of these fights would have been put into the history, niin että kaikki taistelut olisi laitettu jo historiaan. As in ashram, there is one purpose to manifest the vision. Kuten ashramissa on yksi tarkoitus manifestoida visio. And so we have that vision. We demand, we try to do our best, and we demand that good and the beautiful and the true manifest. Me pyrimme, me vaadimme, että kaunis totuus ja hyvä laskeutuu maaplaneetallemme. So we keep this vision, trying to keep that very clear. Me pyrimme pitämään tämän vision hyvin kirkkaana. Now we start to talk about Uganda. Nyt puhumme Ugandasta. It is one of those African countries, se on yksi näistä Afrikan maista, which has huge amount of problems, jolla on todella paljon ongelmia. Its official languages are Swahili and English. Sen pääkielet ovat, tai viralliset kielet ovat Swahili ja englanti. About 40 million people, noin 40 miljoonaa ihmistä. And it is the neighboring country for Kenya, South Sudan, Democratic Republic of the Congo, Rwanda and Tanzania. Ugandan naapurimaita ovat Kenia, Etelä-Sudan, Kongon demokraattinen tasavalta, Rwanda ja Tansania. Its capital city is, we have still some regions of Uganda here, and we see that the Lake Victoria is belonging partially also for Uganda. Me huomaamme tästä kartasta, että osa Victorian suurta järveä kuuluu myös Ugandalle. So the capital city is Kampala, and here we have some images from Kampala. Pääkaupunki on Kampala, ja tässä on muutamia Kampalasta olevia kuvia.
And here we see this very, very crowded places. Tässä näemme hyvin tiuhaan sullottua kuvaa. So that is one of the problems, that there are so many people. But then we noticed that the roads in Uganda are still very undeveloped. Me huomioimme sen, että Ugandassa tiet ovat hyvin kehittymättömiä. Only in cities we have a little bit better construction. Vain kaupungeissa on vähän parempaa. And that is very also typical image that whomever has a car will have a lot of travelers with them. Jos jollakulla on sitten auto, niin se on myös täyteen sullottu. But then the main vehicle is the bicycle. Pääasiallisen kulkuneuvo on kuitenkin polkupyörä. Well, now and that is interesting image. This is from the Congo-Uganda border. Tässä on mielenkiintoinen kuva Kongo-Ugandan rajasta. It looks like that there is a lot of exchange between these two countries. Näyttää siltä, että näiden kahden maan välillä on paljon tämmöistä vaihtoa. Maybe the most famous person from Uganda is Idi Amin. Ehkä Idi Amin on kaikista kuuluisin ugandalainen, and in this time not in very positive sense, ja tällä kertaa ei mitenkään positiivisessa mielessä. When we think about the history of Uganda, it is also these African areas where we know that there has been people living thousands of years. Me taas olemme afrikkalaisessa kulttuurissa, jossa tiedämme, että ihmisiä on asustanut jo tuhansia vuosia. But then more organized time has been started late 1800s, mutta tämmöinen organisoituneempi aika alkoi 1800-luvulla lopulla, when Uganda was the protectorate by the British colonial. Eli silloin tuo Uganda oli brittiläisen kolonian alaisuudessa. Then 1962 it gained its independence, ja 1962 sitten Uganda sai itsenäisyytensä, which was ending by the coup by Idi Amin, ja se päättyi sitten Idi Aminin kaappaukseen. And then we had the dictatorship by him until 1979, ja sitten tämä diktatuuri oli 1979 vuoteen asti. After him there has been all kinds of changes, ja myöskin hänen jälkeensä on hyvin paljon muutoksia. After him the country was really in a very bad state. Hänen jälkeensä maa on ollut hyvin huonossa jamassa. There is President Yoweri Museveni, who has been president since 1986. Hän on ollut presidenttinä vuodesta 1986 and is fighting with the so-called Lord's Resistance Army. Ja hän sitten taistelee tällaisen Herran vastarintaliike-armeijan kanssa. There has been numerous crimes against humanity and several massacres, mass murders. Nyt on ollut hyvin paljon tällaisia rikoksia ihmiskuntaa vastaan, teurastuksia ja massamurhia. This Lord's Resistance Army is the heterodox Christian cult. Tämä
Herran vastarintaliike armeija on tämmöinen harhaoppinen kristillinen kultti. It is operating in other African countries as well. Se on myös muissa Afrikan maissa, ei vain Ugandassa. But during this time, several thousands has been killed and over 1 million people have been then forced to move in other places. Satoja tuhansia ja tuhansittain ihmisiä on tapettu ja yli miljoona ihmistä on häädetty omalta paikaltaan. But let us see a little bit about Ugandan people from different sides from Uganda, eli erilaisia Ugandan henkilöitä, ihmisiä. But there is, when we think about children, Ugandan people are happy people and they really are interested of learning. The literacy rate is about 67% and 77% male, but then 57% for women. It's different. Tuo ugandalaisten lukutaitoisuus on se jotakuinkin 67%, miehistä osaa lukea ja 57 naisista. There has been also we have this horrible image of the women whose lips have been cut by the Lord's Resistance Army. Tässä näemme tämmöisen hirvittävän kuvan, josta tämä Herran vastarintaliike-armeija on katkonut näiden naisten huulet. But when looking these images, you would see some kind of spirit of these people. Religion is that Muslims are about 12%, and then Christianity is about 80%. Then we have a lot of intention to cultivate the country, hyvin paljon suunnitelmallisuutta kehittää maata, but that would be maybe the most or the biggest income via tourism if the Uganda would not be so utmostly unbalanced country. Turismi varmastikin olisi yksi pääasiallisin tulonlähde, jos Uganda ei olisi niin mahdottoman epätasapainoinen maa. It has amazing natural resources. Sillä on suunnattomasti hienoja luonnon rikkauksia. Also interesting caves. And this is the shore against the Victorian Lake, tässä Victorian järven rannikkoa. Also a lot of fields what could be used in agriculture ways and plants. Siellä on myös hyvin paljon peltoja, joita voitaisiin, tai tasankoja, joita voisi suoraan käyttää maatalouteen. Then a lot of streams and fountains and falls, hyvin paljon vesilähteitä ja putouksia. Again from Lake Victoria, taas Victorian järveltä. Really beautiful images, beautiful landscape, todella kaunista maisemaa ja hienoja paikkoja. Also Uganda has mountains and so high that they are covered by snow. Ugandalla on myös paljon vuoria, jotka ovat sitten tuon lumen peitossa. This is the Mount
Kada, which is one of the highest peaks. Tässä on Kadamin vuori, joka on yksi korkeimmista huipuista. And then the wildlife is very rich. Ugandan villieläimistö on tietysti hyvin rikasta. It has also one of the most important gorillas parks, remote park. Siellä on myös yksi hyvin tärkeä gorillojen tämmöinen suojelualue. And this is the national bird crested crane. Ja nyt tässä on tuo töyhtöhaikara, joka on Ugandan kansallislintu. But this is the most interesting bird. It is called the showbill. Tässä on yksi mielenkiintoisimmista linnuista, joka on nimeltään showbill. It looks really prehistoric and it is 1.5 meters high. Se on hyvin esihistoriallisen näköinen ja se on 1,5 metriä korkea. But then we will go into the problems of Uganda. Mutta nyt menemme Ugandan ongelmiin. What I don't know, do you know, but I didn't know. It is said that 65% of all children in Uganda are without parents. Sanotaan, että Ugandassa on 65% lapsista ilman vanhempia. It is a country of 11 million orphans. Tämä on maa, jossa on 11 miljoonaa orpoa. Also, starvation is great problem. Nälän hätä on erittäin suuri ongelma. It is said that Uganda is the world poorest country. Sanotaan, että Uganda on maailman köyhin maa. There are a lot of international groups organizing all kinds of godmother and godfather possibilities. Ugandassa on paljon kansainvälisiä järjestöjä, jotka järjestävät näitä kummitoimintoja. Also, the problem is child labor. Girls cannot go to school. Girls are put into the sex work. Ugandassa on lapsityövoimaa. Tytöt eivät pysty käymään koulua, heidät laitetaan sitten seksiorjiksi. All kinds of torture is happening throughout the country, throughout the any official level as well. Kaikenlaista kidutusta tapahtuu myöskin virallisella tasolla. Violation against human rights, ihmisarvon vastaista toimintaa. Also, Uganda has been rated the most corrupt in the whole world. Myöskin Ugandaa pidetään kaikista korruptunoituneina neimpana maana maailmassa. As said, it is the poorest nation in the world. There is over 40% of population are living under than $1.25 a day. Yli 40% väestöstä elää $1.25 arvosta päivässä. And what is really alarming and making very sad is that the Uganda's parliamentarians are getting 60 times more salary than the normal salary rate. Sanotaan, että Ugandan parlamentin jäsenet saavat 60 kertaa enemmän palkkaa kuin keskivertopalkka on. Also, there was and have been several scandals how the funds which have been directed for helping Uganda have been
flowing into the pockets of the ruler, those who are in charge. Myöskin nämä skandaalit, joissa kaikenlainen apu, joka on tarkoitettu Ugandalle, virtaakin sitten näiden päättäjien taskuun. There was just few years ago 12.6 million of support disappeared to the hands of the government officers. Vasta muutama vuosi sitten 12.6 miljoonaa dollaria hävisi näiden hallitsijoiden parlamenttijäsenten taskuun. Uganda has these problems with water as many of the African countries and sanitation system. Ugandalla on myös todella suuria vaikeuksia vesivarantojen suhteen ja puhtauden suhteen. Mass murders asset and the children slavery asset. So and this starvation ja tuo nälänhätä tai nälkä. So when we have these little children in front of us, let us remember what is our duty. Kun meillä on nämä pienet lapset edessämme, niin muistakaamme se, mikä on meidän velvoitteemme. We really cannot turn our backs, emme voi kääntää selkäämme. And we cannot also sleep our beauty sleep. We must wake up to the condition that the majority of humanity is living. Me emme voi todellakaan sulkea silmiämme, vaan meidän täytyy nähdä, missä suurin osa ihmiskuntaa edelleenkin elää. So let us move into our meditation work. Siirrymme nyt meidän mietiskelytyöhömme. Starting by breathing white light, drawing the light down from our souls. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa ja vetämällä sen alas sieluistamme. Through 3 lower bodies, mental, astral and physical, by sounding Om through each of them. Hengittämällä valon läpi 3 alemman kehomme, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, ja soinnuttamalla Om jokaisen kehon kautta. Imaginatively form another triangle between you as incarnated soul, you as soul upon the higher mental plane, and with the soul of your country. Mielikuvassasi muodosta toinen kolmio, joka muodostuu sinusta inkarnoituneena sieluna, sinusta sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja kansasi sielun kanssa. Visualize now even greater triangle between Shambhala, hierarchy and humanity. Näen nyt vielä suurempi kolmio, jonka muodostavat Shambhala, hierarkia ja ihmiskunta. Vertically align with the planetary head center, Shambhala, and Sanat Kumara, our father in Shambhala. Vertikaalisesti virittäydy Shambhalaan, planetaariseen pääkeskukseen, ja Sanat Kumaraan, isämme Shambhalassa. Then with the planetary heart center, hierarchy,
which is the great ashram of Sanat Kumara. Ja sitten planetaariseen sydänkeskukseen, hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. Align with the three great heads in hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Virittäydy nyt kolmeen suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachohaniin. Visualizing the 7 ashrams in hierarchy, through which the 7 divine rays are pouring through. Näen nyt hierarkian 7 ashramia, joiden kautta 7 jumalallista sädettä laskeutuvat alas. Reaching the planetary throat center humanity, saavuttaen planetaarisen kurkkukeskuksen ihmiskunnan. And the new group of world servers, initiates, disciples, aspirants, women and men of goodwill. Saavuttaen uuden maailman palvelijoiden ryhmän vihityt, oppilaat ja aspirantit ja hyvän tahdon naiset ja miehet. And the rest of humanity ja lopun ihmiskunnasta. Align now horizontally with our group members who are now meditating together. Virittäydy nyt horisontaalisesti ryhmäämme, joka tällä hetkellä mietiskelee yhdessä. And then with your triangle and triangles, and if they are many, see them in rapid sequence. Ja sitten kolmiosi ja kolmioihisi, jos niitä on monta, näen ne nopeassa rytmissä. Stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one, forming strong front of light. Seiso yhteydessä Kristuksen, hänen joka tulee, henkisessä armeijassa, muodostaen vahva valon rintama. Demanding that the good and the beautiful and the true manifest on earth. Vaatien hyvän, kauniin ja toden manifestoitumaan maaplaneetallamme. The Christ, the coming one, has promised to be at present if 2 or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
And let us welcome His presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan. Ketkä ovat ne, jotka kykenevät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin? Herramme lähestyviin energioihin. In Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole kanssa sisartesi ja veljesi kanssa, kuten Kristus, vanhin veljistämme, on sinun kanssasi. Feel your human family, the suffering humanity, as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne ihmisperhettäsi kohtaan, kärsivää ihmiskuntaa kohtaan, kuten Kristus, vanhin veljistämme, tuntee sinua kohtaan. Master D.K. wrote, "He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished." Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. In the name of the Christ and on behalf of humanity, let us ask help for the suffering Uganda. Kristuksen nimessä ihmiskunnan puolesta pyytäkäämme apua kärsivälle Ugandalle. And let us do that in our own words, ja tehkäämme se omin sanoin.
Let us call protection for children of Uganda. Kutsukaamme suojausta Ugandan lapsille. Let us call healing for wounded Uganda. Kutsukaamme parannusta haavoitetulle Ugandalle. We call the forces of restoration and the forces of light for aid for Uganda. Kutsumme jälleen rakentamisen voimia ja valon voimia apuun Ugandalle. We call the purpose of the soul of Uganda to be established. Pyydämme Ugandan sielun tarkoitusta rakentumaan and occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. See the Christ, the coming one, in the heart of Uganda. Näe Kristus, hän joka tulee Ugandan sydämessä. See the light of Christ creating a unified, defending, protective wall around Uganda. Näe Kristuksen valon luovan, yhdistyneen suojaavan ja vartioivan valoseinämän Ugandan ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity and evil actions. Magnetisoiden kaiken hyvän ja torjujen kaiken negatiivisuuden ja pahuuden teot. See the light becoming stronger, expanding, merging and blending with the light of the neighboring countries. Näe valon tulevan vahvemmaksi, laajentuen, yhdistyen ja sulautuen naapurimaiden valon kanssa. And with the light of these following countries ja näiden seuraavien maiden valon kanssa.
France, Saksa, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain, Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä, Syria, Syyria, USA, Yhdysvallat, Australia, Australia, Canada, Kanada, China, Kiina, Brazil, Brasilia, Mexico, Mexico, Ukraine, Ukraina, Slovakia, Slovakia, India, India, Israel, Israel, Palestine, Palestina, Pakistan, Pakistan, Egypt, Egypti, Afghanistan, Afghanistan, Finland, Suomi, Iraq, Iraq, Iran, Iran, Mali, Somalia, Serbia, Serbia, Switzerland, Sveitsi, Indonesia, Indonesia, Yemen, Bosnia-Herzegovina, Japan, Japani, Nigeria, Nigeria, New Zealand, Uusi-Seelanti, Estonia, Eesti, European Union, EU, Austria, Itävalta, Thailand, Thaimaa, Tibet, Tibet, Southern North Korea, Etelä- ja Pohjois-Korea, Armenia, Armenia, Nepal, Nepali, Jordan, Jordania, Saudi Arabia, Saudi Arabia, Libya, Libya, Vietnam, Lebanon, Lebanon, Hungary, Unkari, Poland, Puola, Tanzania, Tanzania, Portugal, Portugal, Myanmar, Bolivia, Ethiopia, Ethiopia, Cambodia, Albania, Algeria, Algeria, and South Africa ja Etelä-Afrikan tasavalta. See the Christ in the heart of every country. Näe Kristus kaikkien maiden sydämessä. And see his light continue growing and finally including the whole planet. Näe hänen valonsa kasvavan niin, että lopulta se täyttää koko planeetan. Visualize the united effort by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill, workers of light. Visualisoi yhdistynyt ponnistelu hierarkian ja meidän taholtamme, yhdistyneen uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon naisten ja miesten ja valotyöntekijöiden taholta. Stand in firmness in the circle of working disciples. Seiso järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä. Asking help, invoking, demanding, expressing light stronger and more powerfully every single day. Pyytäen apua, kutsuen, vaatien,
ilmentään valoa voimallisemmin joka ainoa päivä. Repulsing evil and holding the light of the coming one. Hajottaen pahuutta ja ylläpitäen hänen, joka tulee, valoa. Let us bless Uganda. Siunatkaamme Ugandaa. And blessing all the other countries and the United Nations. Siunaten myös kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Let us now meditate, visualize, invoke and sound the great invocation. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
Dearest friends, thank you for meditating with us. Rakkaat ystävät, kiitos kun mietiskelitte kanssamme. We will continue again tomorrow at 5 p.m. ja taas huomenna tähän samaan aikaan kello 19 jatkamme taas. Then we have Costa Rica in our meditation. Ja sitten meillä on Costa Rica mietiskelyssämme. Happy Aquarian month. Oikein hyvää vesimiehen kuukautta kaikille. Namaste.